jonka kyllä odotetaan nousevan ihan sinne ykköspallillekin. Samat sanat pätevät sitten tähän kaveriin. Japanin Yuzuru Hanyu. Miehellä on ikää, tai pojalla, näin kai voi sanoa, vasta 17 vuotta. Kerta kaikkiaan huikea nuori luistelija. Kakkonen lyhytohjelman jälkeen. Ja hän on kyllä kova tsemppari, se täytyy sanoa. Selviää kuin kissa jaloilleen aina näistä korkeista hypyistä. Tässä nelostulppi. Ja sitten tullaan neloissalkkoviin. Se on juuri tuo taistellen alas tullut hyppy lähes kyykkyasentoon. Eli kaksi eri neloishyppyä, tulppi ja salkko. Yuzuru Hanyu. Ja sitten kolmoisaksel siihen. Kuin leikitellä. Yuzuru Hanyuin luistelussa on sellaista imua, katsojan silmä aivan jää kiinni hänen liikekieleensä. Se on pehmeää, joustavaa, helpon näköistä ja unohtaa aivan tuon liikkeiden ja tekniikan vaikeuden. Vauhti hieman hyytyy tuossa kolmoislutsissa, joten tuolle jälkimmäiselle tulpille ei jäänyt enää vauhtia riittävästi, jotta hän olisi voinut vetää sen kiinni. Ja vaakapiruetissa ei pelkästään tuo pään kääntö kohti kattoa on erittäin vaativa variaatio. Hanyulla on kyllä taito vangita yleisön aika vähin elein. Totta. Ja hämmästyttää, mistä hän kaivaa tuon räjähtävän nopeuden sillä hetkellä, kun sen aika on. Kun kaikki muu liikehdintä on tuollaista kuin aalloilla menemistä. Hän on myös vahvasti tunteita välittävä luistelija, joka todellakaan ei jätä ketään kylmäksi. Hanyu on loistava esimerkki siitä, mistä taitoluistelussa parhaimmillaan on kyse. Tässä yhdistyvät äärimmäinen urheilullisuus ja fyysiset vaatimukset ja sitten loistava kyky esiintyä, tulkita. Ja vasta 17-vuotias Yuzuru Hanyu, joka hänkin on Brian Orserin valmennettavia, on kyllä aivan erinomainen esimerkki tästä. Kyllä.
Ja myös luistelussa voi lämähtää vatsalleen kuin hiihdossa. Suoritus kestää 4,5 minuuttia ja siinä pahdetaan lähes pulssi maksimissaan koko ajan ja nämä hyvin vahvasti anaerobiset osat, hypyt, joita miesten ohjelmassa on 8 kappaletta, 3 piruettia, vaativat osansa fyysisestä kunnosta. Finlandia Trophy-kilpailu luistellaan nyt 17 kertaa ja tämä miesten vapaa-ohjelma nimenomaan nousee kyllä ihan kilpailuhistorian yhdeksi hienoimmista, todella kovatasoinen kärjen osalta. Maailmanluokan luistelijoita Weir, Fernandes, Dornbusch ja nyt sitten vielä kakun koristeeksi Jusuru Hanju. Tämä oli ehdottomasti paras trofi, jonka olemme Suomen kamaralla nähneet ja yleisö, joka tänne paikalle pääsi, sai kyllä nauttia täysin siemauksin aivan maailman huippuluistelusta. Veikkaan Jusuru Hanjuille kyllä tänä vuonna sellaista mitalisädettä, että ei ole nähty. Hän on MM-pronssimies nuoresta iästään huolimatta jo nyt ja nyt sitten meriittilistaan lisätään Finlandia Trophy-kilpailun voitto ja vieläpä varsin selvällä lähes 10 pisteen erolla kakkoseen Richard Dornbuschin